Puoli tuntia on nyt yhteensä lämmitetty näitä aineksia tässä. Lopuksi löytyy vielä tommonen juusto. En muistanut sitä. Laitoin tuohon piirakoitten päälle. Sitten laittelen tästä itselleni aterian. Lasilautasen. Piirakka. Sen syön. Annan linssiä tuosta. Kolme lusikkaa ja tuosta otetaan, se taitaa olla tuossa mustissa makkarassa, niin kypsyyden merkki on se, että se boksahtaa halki tuosta päällä. Otan sitä itselleni, niin ihan sormilla laitan. Kaksi syön. Tuon näköinen tulee.